Tällä videolla näytän sinulle, kuinka ostat kryptoa Suomesta yksinkertaisesti ja turvallisesti. Tämä opetusohjelma on todella suomikohtainen, koska se toimii kaikilla maksutavoilla tai kaikilla pankkitileillä, joita voit käyttää Suomessa. Se on siis todella täydellinen. Älä epäröi tykätä videosta ja tilata, niin mennään. Joten voidakseni ostaa kryptovaluuttojamme ja erityisesti bitcoinia, ehdotan, että käyn läpi parhaan tuntemani kryptosovelluksen. Olen testannut niitä kymmeniä ja rehellisesti sanottuna paras kaikista, ainakin Euroopassa. Sitä kutsutaan nimellä Swissborg. Se on mobiilisovellus, jonka voit ladata matkapuhelimeesi, joka on erittäin helppokäyttöinen, todella intuitiivinen, et voi mennä pieleen, joka tarjoaa parhaat hinnat ja erityisesti parhaan vaihtokurssin kryptovaluutoillesi, ja jolla on myös erittäin korkea turvallisuustaso. Löydät linkin Swissborg-sovelluksen lataamiseen suoraan YouTube-videon alta, joko kuvauksesta tai ensimmäisestä kiinnitetystä kommentista. Sinun tarvitsee vain napsauttaa linkkiä, jolloin sinut ohjataan automaattisesti joko Apple Storeen tai Google Play Storeen lataamaan sovellus. Sinun tarvitsee vain napsauttaa lataa sovellus näin. Rekisteröityminen kestää vain 5 minuuttia, se on todella nopeaa. Ja mikä parasta, käymällä tämän linkin läpi, voit avata sovelluksessa bonuksen lottolipun, jonka avulla voit voittaa jopa 100 euroa kryptoa sinulle. Joten kun olet ladannut sovelluksen, avaa se näin ja rekisteröidy sovellukseen. Kuten sanoin, se kestää muutaman minuutin. Kun olet valmis, pääset Swissborgin kotisivulle. Nimittäin Swissborg on todella suosikkini kryptosovellus. Vain hänen kanssaan teen kaikki sijoitukseni ja ostan kaikki kryptoni. Siksi voin suositella sitä sinulle 100%, voit todella mennä sinne silmät kiinni. Joten ensimmäinen askel on rahoittaa Swissborg-tilimme, jotta voimme ostaa kryptostamme ja erityisesti bitcoinia. Joten klikkaamme pluspainiketta oikeassa yläkulmassa. Voit tehdä pankkitalletuksen suoraan. Se on ilmainen, kestää yleensä 1-3 arkipäivää. Tai jos haluat tallettaa rahaa välittömästi Swissborgiin, voit tehdä sen luotto-, pankki- tai Apple Paylla tai Google Paylla. Sinun tarvitsee vain napsauttaa sitä, se on todella yksinkertaista. Ilmoita summa, jonka haluat tallettaa, aseta se seuraavaksi, ja sitten sinun on vain vahvistettava tapahtuma, ja rahasi hyvitetään välittömästi Swissborgille. Joten kun se on tehty, meillä on rahaa ostaa kryptovaluuttojamme, bitcoinejamme. Joten aiomme napsauttaa Invest-vaihtoehtoa oikeassa alakulmassa näin, napsauta osta kryptoja. Sitten meillä on kaikki meille tarjottavat kryptot saatavilla Swissborgissa. Ostamme esimerkiksi tällaisia bitcoineja, napsautamme sitä. Napsauta sitten uudelleen osta vihreänä alareunassa. Ilmoitamme valuutan, jolla haluamme ostaa bitcoinejamme. Ilmoitamme summan, jonka haluamme käyttää bitcoinidemme ostamiseen. Klikkaamme seuraavaa näin. Sitten meillä on erittäin läpinäkyvä yhteenveto kaupasta, nimittäin että Swissborg on alusta, joka tarjoaa parhaat hinnat kryptoille Euroopassa ja joka takaa parhaan vaihtokurssin. Itse asiassa se skannaa bitcoinin hinnan eri alustoilla ja ostaa sen sieltä, missä on paras hinta näillä alustoilla. Varmistaaksemme, että meillä on eniten kryptovaluuttoja ja bitcoineja jokaisessa Swissborg-tapahtumassamme, joten sinun tarvitsee vain napsauttaa vahvista. Kauppa suoritetaan yleensä muutamassa sekunnissa, joten siinä se, ostimme ensimmäiset tällaiset bitcoinimme. Joten näit, se oli todella yksinkertaista ja nopeaa. Kun tämä on tehty, näet Swissborg-lompakossasi olevan bitcoin-määrän. Päivän jälkeen, jos haluat myydä kryptovaluuttasi tai bitcoinisi, sinun on yksinkertaisesti suoritettava käänteinen toimenpide. Napsauta siis alareunassa vihreää vaihtoa. Ilmoitat valuutan, jossa haluat saada rahasi, joten se tekee päinvastaisen toimenpiteen. Joten bitcoinimme muuttui euroiksi. Ja sitten voit yksinkertaisesti poistaa ne vaihtoehdolla oikeassa alakulmassa. Voit siis ilmoittaa pankkitilisi, valita maan, jossa pankkitilisi sijaitsee, ja sitten vahvistaa tapahtuman. Ja yleensä kestää 1-3 arkipäivää ennen kuin nämä varat saapuvat pankkitilillesi. Mutta yleensä se on enemmän kuin 1 arkipäivä, se on melko nopeaa. Joten siinä se on, tiedät kaiken. Se oli Gami. Ciao!